Adanan kaupungissa, Ottomanien valtakunnan pimeimpinä päivinä, alkoi tragedia, joka oli jäävä historian kirjoihin Armenian kansanmurhana, jonka aikana maan kansalaiset pakotettiin kärsimään nälkää, kidutusta ja karkoituksen kotoaan. Armenialaiset kodit poltettiin ja ryöstettiin. Miehet, naiset ja lapset murhattiin. Usein kokonaisia perhekuntia pyyhittiin pois. Heidät vangittiin, heitä syytettiin ja tuomittiin kuolemaan, koska he uskalsivat kutsua itseään kristityiksi. Heidän rikoksensa oli uskoa Jumalaan, joka lähetti poikansa, Jeesuksen Kristuksen, kuolemaan maan päälle heidän syntiensä vuoksi. Vuonna 1915 1,5 miljoonaa armenialaista murhattiin armotta, koska he eivät suostuneet kääntymään pois uskostaan Kristukseen. Kenenkään estämättä ja rangaistuksetta syylliset Adanan veritekoon merkitsivät paikan verellä Armenian kansan joukkomurhan paikaksi. Tämä on heidän tarinansa. Aamun valosta iltaan hehkuvaa, Isän voima pellon kaskeaa. Äiti rinnalla lastaan tuudittaa, leikin äänet kaikuu iltaa. Hiekan mullan saa viljaa kantamaan, rakkaudella kaiken kasvattaa. Päivän kerrallaan työssä urastaa, ei kukaan osaa pahaa aavistaa. Miekat paljainaan maahan ratsastaa, asein kataa heikon tappaniin kuin halla armottoman saa. Kylmän kuoleman, ken vain uskoo nimeen Jumalaan. Turvin pimeään pakenevat näin, perheet miekkaa julman voittajan. Ilman ruokaa on yksin turvaton, kivi pielus taivas valoton. Sade lankeaa, itkee lapsiaan, avun huudot hukkuu maailmaan. Paljat peloissaan anoo polvillaan, vihan viekan alle vaan lauhuu. Nousee luokse korkeimman Isän Jumalan, Herran lammas suomaa kumarran ja laulan. Pyhä olet vain, mun vapahtajain, ylös noussut taivaan kuninkaan. Vaikka vainottuja, he eivät olleet Herran hylkäämiä kuoleman hetkellä, sillä he löysivät ikuisuuden Kristuksessa. Vaikka maailma unohtaisikin, Jumala muistaa heidän kärsimyksensä. Koskaan enää he eivät kärsi janoa tai nälkää, sillä Jumalan poika, Jeesus Kristus, on heidän paimenensa. Hän johtaa heidät elämän veden lähteelle,
ja Jumala pyyhkii jokaisen kyyneleen heidän silmistään. Ja he asettuvat Jumalan istuimen ympärille laulaen, suurelle minä olen, kunnia sinulle, Herran lammas, joka on ja tulee aina olemaan.